Kaupunkiradion aamu. Hyvää huomenta Kaupunkiradiosta. Kaupunkiradio. Kyllä, Kaupunkiradiossa kello on tasan 10. Studiossa Aleksi, Pasi ja kyllä Antti Kauppinen. Tervetuloa. Päivää päivää. Antti Kauppinen, sinä olet kunnallisvaaliehdokas Vasemmistoliiton riveissä, eikö näin? Kyllä. Haluaisitko kertoa eka, että kuka olet ja mistä tulet, se vähän tarkemmin? Minä olen Merihaasta kotoisin, siellä lapsuuteni viettänyt. Sen jälkeen olen asunut Pietarissa ja Hongkongissa ja sitten taas takaisin Suomessa. Ja mitäs muuta? Kulttuurin tutkimusta. Olen toiminut friikkutoimittajana ja sen jälkeen kaupungin taidemuseolla on ollut vuosia töissä. Yleisötyötä tehnyt ja sitten tässä pikkuhiljaa enemmän repeytynyt tuonne kirjailijuuden suuntaan. Että nytten Koneensäätiön apurahalla semmoista kirjaa kirjoitan. Minkälainen koulutustausta sulla on? Filosofiaa on opiskellut ja kulttuuritutkimusta ja taidehistoriaa. Että hyvin tämmöinen humanistinen. Onko noin niitä juttuja, mitä sä myös silloin Pietarissa ja Hongkongissa oot tehnyt? Joo, kyllä. Hongkongissa opiskelin Kiinan nykytaidetta ja tavallaan taidehistoriaa ja Pietarissa nimenomaan filosofiaa. Että se oli se tavallaan, mitä siellä. Ja itse asiassa oli kyllä Pietarissa myös muun muassa Eremitaasissa ja Ruskimuseissa sitten tein tämmöiset työharjoittelut. No niin. Näin. Hienoja paikkoja. Olen itsekin kyllä siellä useasti käynyt Pietarissa, siis Hongkongissa en kertaakaan. Kyllä. Mikä sulla on saanut, sä oot ensimmäistä kertaa, ootko ehdolla? Kyllä. Miksi sä oot hakenut tosi monille, kenen kanssa on jutellut, niin se on ollut nimenomaan nuo jytkyt, mitkä ovat ehkä aiheuttaneet semmoisen reaktion, että Herra Jumala, jotain pitää tehdä tai maailma muuttuu aivan toiseksi kuin missä itse haluaisin elää. Sen takia liityin puolueeseen, sen takia rupesin niin kuin aktivoitumaan. Ja kyllä siis se, että olen itse ollut kaupungilla töissä niin pitkään taidemuseolla, niin se, että on nähnyt konkreettisen tasolla se, että miten vähän poliittisella päätöksenteolla on vaikutusta sinne niin kuin itse ruohonjuuritasolle. Näin juuri. Että täytyy sanoa, että en kyllä muista mitenkään valtuustojen vaihtelua, että kyllä se työ on niin kuin jatkunut ihan samanlaisena siellä sitten kaupunginvirastossa. Niin se, että nytten kun tulee tämä uusi uudistus ja tulee nämä 4 toimialaa ja koko rakenne muuttuu, niin on kiinnostavaa olla siellä tavallaan toisella puolella tekemässä niitä ja katsomassa sitä, että se vaikutus oikeasti valuu sinne niin kuin kohti kaupunkilaisia ja kaupunkilaisilla on oikeasti, kaupunkilaisten äänellä on oikeasti vaikutusta siihen, mitä noi virkamiehet tekee. Kyllä. Miten oliko sulle selkeää, tai kuinka, onko sulla taustaa niin kuin järjestötoiminnasta aikaisemmin? Ei minkään näköistä. Jotenkin yliopistoaikanakin suhtaudun jotenkin vähän kriittisesti noihin yliopistopolitiikkoihin, että ei ole elämää, kun tuommoisen on aikaa. mutta sitten mä jotenkin olen ottanut itseäni vähän niskasta kiinni ja ollut silleen, että kuitenkin yhteiskunnassa olen enkä missään niin kuin anarkisessa harhassa, niin täytyy tässä nyt sitten aktivoitua. Että sen tautta. Mutta tämä on tämmöinen aikuisuuden asia, niin eikä mikään. Kannat vastuuta yhteiskunnallisista asioista. Näin. Niin, meinasin just tuosta aikuisuudesta, että meillä oli tällainen, vähän ollaan tutkittu sun taustoja, niin oletko hipsteri? Minä olen sen ikäinen, että jos minun voidaan laittaa hipsterileima, niin käy. Käy. Koska Anttihan on, siis sä olet kova, innokas kaupunkipyöräilijä ympäri vuoden, siis yksi hipsterin suurimpia leimoja. Sä harrastat sulla on palsta, oma tällainen viherpalsta. Voiko hipsterimpa olla, jos itse omat kurkunsa kasvastaa? Ja vihersmoothiet. Mä useampia vihersmoothien postauksen nähnyt sun Facebookista. Niin myönnätkö nämä 3 asiaa? Myönnän. Ja sit mä oon aivan järkyttynyt siitä, että se vihersmoothie voi maistua niin hyvältä. Mä oon aina ollut enemmän semmoinen niin kuin pekonia ja kananmunaa ihminen. Ja nyt kun mä oon tässä siis ollut tosissaan muina pyöräilyinvaliideina, kun kaaduin pyörällä ja olkaa leikattiin, niin sitten olen vihersmoothieita sen jälkeen syönyt ja hyvä tunne tulee. Ja ihan semmoinen niin oikein sisältä halaa nämä vihersmoothiet, että epäilyttävä tuote on, mutta suosittelen kaikille. Kyllä. Niin vaikka on kaikkia terveellistä siihen menee, niin se voi silti maistua niin, hyvältä. Niin, että ei tarvitse aina olla pekonia. Kyllä. Pekonismoothie on sitten erikseen. Kaupunkiradio aamu suosittelee Antin kanssa rohkaistumaan ja antamaan vihersmoothille mahdollisuuden. Miten... sä olet just niin kuin uusi tällaisessa poliittisessa vaikuttamisessa ja sulla ei siitä hirveästi ole kokemusta. Niin miten sä uskot, että tietenkin jos sä sanoit, että sä oot nähnyt sitä byrokratiaa siinä niin kuin itse sun aikaisemman omassa työssä, niin mitkä ne on ne sun niin kuin voimavarat ja ne vahvuudet, miten sä saat asioita eteenpäin sitten tässä uudessa tuntemattomassa pelikentällä? Mä oon ihan hirveän hyvä jurnuttamaan ja sit mulla on hirveän voimakas semmoinen niin kuin...
ei oikeassa olemisen vietti, vaan semmoinen, että jos on jokin asia tuntuu, että tämä menee väärin, niin sitten mä kyllä jään sitä niin kuin jotenkin pyörittämään, kunnes se tehdään jotenkin toisin. Että mä oon, niin kuin, niin, mä oon hirveän hyvä jurnuttamaan. Ja niin, voisiko tämä jurnuttamis olla siis niin kuin itsepintaisuus ehkä? Jolla voi olla myös. Sinnikkyyttä ja suomalaista sisua. Näin, mutta se, niin, joo. Ja, niin kuin, ja siis totta kai, että mä oon yllättynyt siitä, koska ennen kuin menin kaupunkintarjoukseen töihin, niin mä en ole tuossa ollut tuommoisissa niin kuin virastohommissa, niin siitä, että miten kauan jaksaa istua ja sitä kahvia juoda ja pullaa lipitellä ja sitten kuitenkin niin kuin tavallaan viedä sitä omaa agendaa eteenpäin. Että semmoisessa on hyvä. Ja myös siis tietenkin se, että tuntee rakenteen ja tietää se tavallaan siellä toista kautta, niin kyllähän se nyt auttaahan siihen mieletön niin kuin etu. Että saman tien, kun puhutaan jostain vaikka organisaatio-uudistuksesta, niin saman tien mä tiedän, kuka on tulossa johtoja ja näin, että mulla on niin kuin selkeä tavallaan visio siitä rakenteesta, mistä puhutaan. Että en ole silleen uusi systeemiin, vaikka olen uusi niin kuin tässä kunnallisvaalipolitiikassa. Kyllä, kuulostaa ihan järkevältä. Mitkä nämä on sun kantavia teemoja? Että jos äänestän Anttia, niin mitä on sulla asioita, mitkä on lähellä sydäntä? Kulttuuri. Sekä siis monikulttuurisuus että kulttuuri sinänsä on mulle tosi olennaista. Ja myös niin kuin noin kattavasti, että ei mitenkään, että perustetaan keskustakirjastoja se siitä, vaan niin kuin, että sitä pitää olla pitkin poikin Helsinki. Helsinki on kuitenkin sen verran laaja kaupunki ja me ollaan silleen Suomen väkirikkain kunta ja kuitenkin myös varakkain kunta, niin meillä on mahdollisuutta, mehän muun muassa pistetään konkreettisesti enemmän rahaa nykytaiteen ostoon kuin mitä esimerkiksi valtio laittaa. Kiasmalla on pienemmät ostomäärärahat kuin mitä on Helsingin kaupungin taidemuseolla. Me ollaan merkittävä niin kuin kulttuurin tukija. Me ollaan myös Suomen monikulttuurisin kunta, niin se on ylpeys. Ja näinä jotenkin, mikä se on, monikulttuurisuus kriittisinä aikoina. Kyllä. Niin, eli rasismin kultakautena niin on ihan hyvä tuoda sitä esille ja olla siitä ylpeä. Toinen, mitä mä vahtaan, on tasa-arvo. Tasa-arvo niin kuin noin monilaajaisesti, mutta esimerkiksi meillä valittiin nytten 4 toimialajohtajaa, josta vain yksi on nainen, mikä on mun mielestä kiinnostava kysymys. Miksi näin tämmöinen niin kuin valinta tehtiin? Kunnalla on tehtävä kuitenkin, meillä on edelleen naisen niin kuin, tai miehen euro on naisen 23 senttiä ja se on edelleen meidän, siinä meidän kulttuurimme on ja se kehittyy hirmu hitaasti. Ja kolmas mikä on, niin on nimenomaan liittyen tuohon alueisiin. Meillä jotenkin ajatellaan liian voimakkaasti niin, että asiat pitää keskittää, pitää olla keskitettyjä toimintoja. Ei tarvitse. Pieni, esimerkiksi Käpylän kirjastohan on ihan mielettömän ihana ja sitä on nyt yritetty lakkauttaa viimeiset niin kuin 5 vuotta ja mä en ymmärrä sitä lakkauttamisen tarvetta. Minkä takia ihmisillä menee ihan hirveästi voimavaraa siihen, että ne puolustaa jotain sellaista, mikä on elävää. Minkä takia elävää pitää puolustaa? Tai joku niin kuin Kallion lippakiska, siis Karhupuiston lippakiska, niin se, että tyyppi oikeasti vie jo kamat sieltä pois, että no nyt se lähtee ja sitten se saadaan taas takaisin, että okei se onkin. Ja nyt se yrittää silleen, että no vittu, tän pitää taas kantaa nämä kahvikupit sisälle. Niin kuin se, että minkä takia tämmöistä niin kuin jumppaa pitää tehdä? Miksei anneta asioiden, jotka on toimivia, niin olla ja ruvetaan miettimään asioita, jotka ei ole toimivia. Meillä on niin kuin ihmeellinen tämmöinen tarve jotenkin muuttaa ja yksityistää ja suurentaa asioita. Ja siis en ole keskustakirjasto vastainen, mutta mä vaan niin kuin ärsyttää semmoinen niin kuin ajatus siitä, että kun tämä on perustettu, niin ei pysty missään muulla tarvitse mitään olla. Kiitoksia. Niin, kyllä. Just puhuit tuosta yksityistämisestä ja siitä keskittämisestä. Ehkä isompana teemana voi sitten ottaa tämän kummittelevan sote-uudistuksen. Onko sulla mitä ajatuksia se herättää sussa kokonaisuutena? Odotan, katsomme, epäilen. Siis tämä on jännä, koska siis just näitä, että pitäisikö Helsinki mennä NATOon vai ei, siis on asioita, joita pystyy kunnallispolitiikassa päättämään, on asioita, jotka ei kuulu kunnallispolitiikkaan. Sote-uudistus on yksi sellaisia asioita, joita me nyt sitten niin kuin hanskat lumessa odotetaan, että mitä eduskunta sanoo. Helsinki on siitä mahtava kunta, että me pystytään tekemään päätöksiä myös vastaan. Et esimerkiksi kun tuli tämä subjektiivisen päivähoidon uudistus, mikä niin kun eduskunta päätti, että ei enää ole, niin Helsinki päättikin, että no kyllä on, että me pistetään sitten tähän omaa rahaa sisään. Eli voidaan pullikoida vastaan, mutta toistaiseksi ennen kuin me tiedetään sotesta yhtään mitään, niin, meidän pitää eka saada joku vastaus, että mikä se kokonaisuus on. Siellähän on esimerkiksi menossa silleen, että on jaettu, että hoito menee niin kuin, sinne sote-kuntiin ja hoiva jää kuntiin. Mutta sitä ei ole määritelty, että mikä on hoito ja mikä on hoivaa. Eli sitten tässäkin on niin kuin se, että miten se menee. Helsingin kaupungin työntekijöiden kanssa tarkoittaa sitä, että niin kuin,
tuhansia työntekijöitä siirtyy jonnekin tai ei siirry, jää työttömäksi, mitä se tarkoittaa. Se on kuitenkin niin Helsingin kaupungin alueellakin aika paljon porukkaa, jos miettii, että 10 000 ihmistä pätkästään sitten niin kuin on kilometritehtaalle. Kyllä. Mitä se tarkoittaa heidän elämälleen, mitä se niin kuin, että kyllä tämä on niin kuin, se on iso ja se voidaan kyllä mokata niin kuin todella hyvin. Tai sitten se voidaan mokata vähemmän hyvin. Mutta mokataan joka tapauksessa. Niin, onko tämä viestisi? Joo, tämä on kyllä, mä niin kuin, olen aika silleen nykyhallituskriittinen. Näin. Kyllä. En ole monikulttuuriskriittinen, mutta nykyhallituskriittinen. Kyllä, kritiikki kuuluu tämän päivän politiikkaan. Näin. Ehkä Antti, sä odotat siis vähän, että miten soten raamit muodostuu ja niin, panikoidaan niin sitten sillä tarpeen vaatimalla tavalla. Kyllä. Just tässä just sanoit, että edustat tai haluat edistää kulttuuria, monikulttuurisuutta, niin oletko sä suvakki? Ehdottomasti. Mä mietin itse asiassa, kun me leikattiin tää olkapää, mulla on semmoinen mielettömän pitkä, siis 15-senttinen arpi, niin mä mietin, että minkä mä siihen päälle. Mä kokeilin, niin kun, että kaunolla kirjoittaa suvakki, se voisi olla tosi hyvä tanskana, mutta on myös monia muita, mutta ehdottomasti. Ja ylpeä suvakki. Kyllä, ehdottomasti. Minkä takia, minkälainen suvakki sinä olet? No suvakkihan on siis sanana, näin, nyt kulttuuritutkija lähtee, mutta siis se, että kun sanat kehittyy, niin Nietzschehän on sanonut, että ainoa käsite, joka on määriteltävissä, on sellainen, jolla ei ole historiaa. Eli saman tien, kun joku sana syntyy, niin sehän rupeaa palloilemaan siellä tuon täällä. Tässä on, nyt ollaan sellaisen uuden käsitteen äärellä, että me voidaan jopa niin katsoa, mistä se on alkanut ja koska se on alkanut ja mitä sillä tarkoitetaan. Mutta pikkuhiljaa, kun suvakit ovat ottaneet kopin sanasta suvakki, niin se rupeakin muuttumaan sisällöllisesti ja se saa jotain muita sisältöjä. Eli me olemme myös jännän äärellä tässä. Kyllä. Suvakkisanan kehityksessä. Kyllä. Niin, aikaisempi, joka on kuitenkin tarkoitettu ehkä hieman tällaisena niin kuin ns. Haukkumasanana. Kyllä, niin puhtaana. Niin, puhtaana. Me ollaan otettu omittu se itselleni. Niin, kyllä. Ja no, mikä tekee juurikin, jos palataan tähän, niin mikä tekee sinusta suvakin? Mitkä ovat sinun niin kuin, tällaiset suvakki-ominaisuudet? Muuta kuin tämä, että olet, niin kuin, et ole maahanmuuttokriittinen. Niin, eikö se ole se? Se on, niin, eikö se riittää niin, kyllä. Niin, eikö se on niin kuin, heidän, jotka sanat ovat tarvinneet, niin heille olennaista on ollut se, että on heidän kanssaan eri mieltä tai epäilee heidän mielipidettään, niin se kaikki on suvakkiutta. Se on enemmän, niin kuin se lähtee siitä. Ehkä niin kuin meidän lähtökohta on sit se, että en mä kaikkia suvakeiksi hyväksy. Että kyllä nyt pitää olla kuitenkin aika hoseesti monikulttuurisuuden kannalle, että minä suvakeiksi hyväksyn. Kyllä. Ja vielä niin kuin paljasjalkainen stadilainen, kuten sä asut vielä hipster-alueella Pallilassa. Poljat sillä perhanan pyörällä. Niin. Mites muuten pyöristä siihen, että Helsingin kaupunki ja keskusta ilman autoja? Yksi se isoja teemoja, puhuttu paljon keskustunnelista, onko se ainut vaihtoehto, että me saadaan, että tungetaan autot maan alle, mikä on ratkaisu? Miten sä näet asian? Niin. Tämä on mun mielestä, tämä on tosi jännä jotenkin keskustella. Puhutaan siis tästä niin kuin, ruuhkamaksuista ja näin. Ja siis, niin, itse en omista autoa, enkä aiokkaan omistaa, mutta toisaalta olen asunut Pietarissa ja Hongkongissa 5 miljoonan ihmisen kaupunkeja ja sitten jotenkin Helsingin ruuhkat, niin kuin Lilleri Lalleri, varmaan siis jonkin Jyväskylän verraten on enemmän, mutta niin kuin se, että miten asiaan, no Pietarissa homma on hoidettu päin vittua ja siellä on niin kuin keskiyöhön saakka ruuhkat. Hongkongissa homma on hoidettu niin, että siellä on maksuilla pistetty yksityisauto oli niin pieneksi, siellä on 80% kaikesta liikkeestä on julkista liikennettä. Se on aika paljon. Näin, ja se on mun mielestä malli, jota kohti voisi mennä. Et nyt ihan vaan niin kuin rohkeasti lisätään, ei mitenkään silleen, että yritetään miettiä sitä niin kuin keskikäistä insinööriä, joka yksin siinä autossa jurnuttaa, että no miten nyt saataisiin sieltä autosta pois. Ihan sama, vaan niin kuin nimenomaan lisätään niin voimakkaasti julkista liikennettä, että se jo kutsuu käyttämään itseään. Niin. Esimerkiksi siis mahtava Tallinnahan teki nyt sen, että ne vetäisi kaikille tallinnalaisille ilmaisen joukkoliikenteen, mikä aiheutti sen, että ympäristökunnista rupesi ihmisiä muuttaa Tallinnan. Itse asiassa Tallinnan verotulot on tällä hetkellä isommat kuin mitä ne oli ennen tätä ratkaisua, ja se itse asiassa kattaa, ne uudet verotulot kattaa koko sen kustannuksen. Eli niin kuin ihan siis heittäydytään ihan kunnolla sinne, että pistetään todella halvaksi julkinen liikenne, ellei jopa ilmaiseksi, ja tehdään siitä 24/7, ja että se pyörii koko ajan kaikkialla, ja se tulee vaikuttamaan siihen, että siitä julkisesta liikenteestä tulee se liikkumisväline, jollei se ole niin kuin kävely tai pyöräily. Et mun mielestä semmoiset niin kuin pakottavat ratkaisut eivät ole koskaan oikea ratkaisu, että ei se niin kuin kietolakikaan Suomessa kauhean hyvin toiminut, että no sitä käytiin enemmän alkoholia sen aikana kuin sitä ennen, että niin kuin siihen lähdetään. Hyvä kattava julkinen liikenne. Kyllä, kuulostaa hyvältä. Jatketaan tästä ja heti Aino Vennan jälkeen
sulla oli tällainen oma, sellainen pieni suhde tähän Aino Venna -artistiin. Joo, kyllä. Eräs aamu heräsimme krapuloistamme hänen kanssaan, ja sitten ruvettiin juttelemaan, että kaverin kanssa, tai parin kaverin kanssa tehtiin semmoista jouluruokakirjaa, ja hän sitten oli siellä, että hän voisi tehdä vaikka jotain musiikkia liittyen jouluun, ja sitten tuli tämä Natasema Emanteika, joka on itse asiassa mun tekemässä semmoisesta ruokaohjeesta, portugalilaisesta ruokaohjeesta tehty sitten kappale, ja siitä hän sitten innostui tekemään joululevyä. Eli meillä on niin tämmöinen pidempi musiikillisruuallinen historia. Oikein, että tänään toi kuunnellaan kuitenkin Marlene-kappale, joka on myöskin erittäin hyvä Aino Venna -kappale. Jatketaan ihan pian Antti Kauppisen kanssa täällä Kaupunkiradiossa. Kello on 15:10 ja kuuntelet Kaupunkiradiota. Siinä soi Aino Venna, Marlene Kaupunkiradion aamussa. Kello on 19:10. Studiossa Aleksi, Pasi ja Antti Kauppinen. Hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Vasemmistoliiton kunnallisvaaliehdokas täällä Helsingissä. Keskusteltiin ennen Aino Vennaa, jäätiin tuohon yksityisautoiluun ja sitä kautta, että ja julkiseen liikenteeseen, niin sä koet, että yksityisautoilua saadaan vähentämällä, ei kiristämällä itse autoilua ja sitä aiheuttavia juttuja, vaan kannustamalla sitten tällä hyvällä julkisella liikenteellä. Sä olet innokas pyöräilijä. Kyllä, kyllä. Miten sä koet, että miten Helsingissä pyöräilijät otetaan huomioon? Hyvin eri tavalla, riippuen ihan niin kuin kaupunginosasta ja miten infra on kehittynyt, että siihen voisi panostaa kyllä. Miten Helsingin keskusta viime vuosina, se ottaa taas niin kuin 5 vuoden kehityskäyrän? Ihan onko mun mielestä niin kuin toi baanan avaaminen ja tämän tyyppiset, niin on mun mielestä ihan nerokkaita vetoja. Kyllä nyt taas tänä talvena huomasi sen, että kyllähän ne lumikasat laitetaan sinne pyörätielle, että sehän se on se paikka, minne suikastaan. Niin, että ehkä nyt semmoinen niin kuin ajatus siitä, että voisiko sen yhden niin kuin autoparkkipaikan vaikka mieluummin sille laittaa, kun että se on niin kuin välttämättä siinä niin kuin pyörätiellä. Mm. Et kyllä siinä on siis asenneongelma, mutta ollaan kehitytty ihan tosi paljon niin kuin Helsingissä. Ihan silleen, että jos katsoo vaikka 10 vuoden spektriä, niin ihan tosi paljon on henkisesti tultu kohti jotenkin sitä ymmärrystä, että mistä se pyörä mahtuu ja miten sen pitää mahtua. Ja myös sitä, että aikaisemmin on joutunut tekemään aikamoisia kommervenkkejä, että on päässyt vaikka tien toiselle puolelle. Niin nyt se on tosi monissa paikoissa helpotettu, mutta ei suinkaan kaikkialla. Kyllä. Millaisella pyörällä hipsteri pyöräilee? Mä pyöräilen semmoisella pyörällä, mikä maksaa poliisin huutokaupassa maksimissaan 100 ja sen voi jättää minne tahansa ja seuraavana aamuna käydä hakemassa sieltä. Ja jos ei ole paikalla, niin sitä voi ostaa uuden. No niin, se on sellainen kulkuneuvo enemmän kyllä, kuin sulla. Kyllä. Joo, en pimppaile, en massaa, en niin kuin yhtään en ymmärrä sen eli päälle. Tätä on modernin ajan kierrättämistä. Kyllä, joo, näin nimenomaan. Että jos joku on halunnut sen varastaa se rikkinäisen pyörän, niin se on varmaan hänelle ollut tarpeen. Niin kyllä, hän on tarvinnut sitä enemmän kuin sinä. Miten sä kaupunkipulevardit, Hämeentie, pätkä Sörnäiden Hakaniemi, sitä on pyöritelty pidemmän aikaa. Ennen sitä Suvilla Sörnäisten rantatietä asetettiin kaupunkipulevardiksi. Mikä on sun ajatus kaupunkipulevardista ja että pitääkö ne saada mahdollisimman nopeasti pystyyn vai mitä ajatusta sulla on niistä? Mulle itse asiassa, täytyy sanoa, että taidehistoriaa opiskelijana jos kaupunkitutkimusta, miten kaupunki rakentuu, siis tuommoiset isommat päätökset, niin ne vaikuttaa aina tulevaisuuteen satoiksi vuosiksi. Esimerkiksi jos miettii se, että just mikä oli baana, että siitähän, siis koko Helsingin ympäri, kaikki kauniit rannat oli täynnä siis rautatietä, ja sen takia esimerkiksi Eirassa on se mielettömän leveä se omituinen kaista, johtuen sitten niin kuin rautatietä, ne jatkui sitten ihan niin kuin sitten Hakaniemeen saakka sieltä Eirasta. Ja edelleenkin me nähdään niitä jälkiä, ja se on mahtavaa, että niistä rautateista on luovuttu. Se, että mitä kaupunkipulevaarit tarkoittaa kaupunkitilalle, niin mun mielestä lähtökohtaisesti se on positiivinen asia, mutta se pitää oikeasti tutkia tosi tarkkaan, ja mä haluan nähdä jotenkin niitä papereita ja niitä, että miten se liikkuminen, liike, ja jos vaikka tapahtuu joku suuronnettomuus, niin miten se sitten hoidetaan, miten sinne pääsee ambulanssi, miten se homma pyörii kokonaisuudessa. Sinänsähän me ollaan, just tässä on taas tämä, että autot, siis me ollaan vajaa 100 vuotta, 1920-luvulla itse asiassa autot rupesi tulemaan niin merkittävään osaan kaupunkitilassa, mitä ne nytten on, ja se on kuitenkin aika lyhyt osa tästä 500-vuotisen Helsingin historiasta, ja sitä ennen
katujen merkitys ei suinkaan ollut se, että autot liikkuu, vaan se, että ne pysäyttää tulipalon. Eli kaupungissa toiseen ei hyppää, tai korttelissa toiseen ei hyppää tulipalo, kunhan on vaan tarpeeksi leveät ne kadut. Eli kyllä kaduilla on merkitys ja välitilalla on merkitys, mutta se, että me jotenkin ajatellaan sitä sen auton kautta, niin se on väärin. Mutta että Helsinki kasvaa, ja sen on välttämätöntä kasvaa, ja sen pitää sallia kasvaa, ettei voi sitoa ihmisiä maaseudulla turpeeseen ja olla sieltä ja jätte muuta tänne. Että kyllä se niin kuin kehittyy, mutta niin, en, siis vähän silleen plus miinus sekä, että joko tai katsotaanpa mitä tulee, koska sitten jos on paska ehdotus kaupunkipulivarille, niin emme sitten semmoiseen lähde. Mutta no niin, käy järkeä. Mm. Eli tässäkin vähän sama kuin sote-uudistuksessa, että pitää eikä ne raamit vähän niin, muodostua, niin, että niin. Ei lähdetä vielä ihan tuomitsemaan sitten sitä tulevaisuutta. Nyt se karkasi. No minä voin sillä aikaa kysyä tässä, kun puhuit kulttuurista rikkaamasta Helsingistä ja nyt tästä rakentamisesta, niin mitä sanot Guggenheimista? Guggenheim oli siis itse asiassa tullut kaupunkitaidemuseon töihin justiinsa syyskuussa, kun sitten olisiko ollut lokamarraskuussa. Janne Gallenkalla, Sireen Forrester, mikä ikinä hänen nimensä olikaan, niin hänen kanssaan sitten istuttiin Haikon kartanossa ja hän rupesi kertomaan, että tämmöinen on tulossa ja sitten ihmiset taputti ja mä olin siellä, että mistä puhutaan. Silloin mä olin positiivisesti suhtauduin siihen, koska oli se, että ensimmäistä kertaa kaupungin semmoista rakennerahastoista pistettiin rahaa siihen, että tehdään tämmöinen kulttuuriselvitys. Ja ihan niin kuin, että siis mehän tehdään jostain Nelostien liittymästä koko ajan tehdään miljoonan euron selvityksiä ja näin. Mutta että ensimmäistä kertaa tehdään kulttuurista ja nimenomaan se, että se Guggenheimin selvityksessä piti olla semmoinen, että se tutkii koko itäisen Itämeren niin kuin alueen niin kuin kulttuurivaikutusta ja minkälaiselle museolle on tilaa ja bla bla bla. Ja sitä odotettiin kuuta nousevaisessa tuli ja se oli ihan helvetin paska. Se ei ole siis graduna mennyt läpi, siis todella niin kuin huono. Siis ihan, siis kannattaa, kyllä se tuolla Eetterissä on, kannattaa käydä lukemassa ja nauriskella. Siellä on muun muassa siis ihan semmoisia Wikipediasta otettuja vääriä tietoja Suomen historiasta. Siis ihan siis semmoinen niin kuin luokaton. Ja silloin mä olin siellä, että aha, no niin, tämä loppuikin tästä tämä keskustelu minun kanssani. Suomessa meillä on ikävä tapa jotenkin suhtautua siihen, että kannattaa ottaa mieluummin joku McDonald's, kun perustaa itse kiva hampurilaispaikka. Jotenkin, että ihan kun se toisi siihen lisäarvoa. Meillä on ihan mielettömän hyvä, siis ihan siis silleen niin kuin kansainvälisten mittapuut, siis itse käyn on joka toinen vuosi Venetsian biennaalissa katsomassa nykytaideskeneä, niin meillä on oikeasti todella arvostettava ja kiinnostava nykytaideskene. Ja meidän pitäisi tukea sitä ja miettiä, että ne rahat, mitä taas jos mitä ihan konkreettisena rahana, niin kyllä me pystytään tekemään jotain paljon isompaa ja hienompaa. Ja että itse enemmänkin tämmöistä niin, museologiselta kannalta se, että se modernistinen anaalivalkaistu laatikkohan pistetään teos ja sitten sitä käydään katsomassa ja ihmettelemässä, niin se ei edusta tätä päivää. Tänä päivänä taiteilijat tekee teoksia, jotka on tilassa, paikassa. Ne voi olla niin kuin jotain seinämaalauksia, ne voi olla niin kuin jopa se, että Kiasmassa niin taiteilija muuttaa koko tilan ulkonäön jo sen takia, että se tavallaan se teos menisi sinne. Eli ei rakenneta seiniä, vaan mahdollistaa taidetta muulla tavalla. Ja mahdollistaa just kaupunkitaidetta, tilataidetta, yhteisöllistä taidetta. Nythän just ostettiin, Kiasmahan nosti tuolle niin kuin Mannerheimin ratsastajapatsaalle niin kuin jonkun kaifariteoksena. Se on itse asiassa meidän performanssi, missä tyyppi juoksee silloin tällöin puku päällä täyttä vauhtia pitkin Mannerheimin tietä. Niin kuin, ja siis se on, niin kuin, se on taideteos, joka sitten kommentoi sitä Mannerheimin ratsastajapatsasta. Eli taide on nykyisin jotain aivan muuta kuin tilat. Sitten jos taas miettii näin niin kuin muistiorganisaation kannalta, eli siis muistiorganisaatioita, meillä on kirjasto, arkisto, museot. Se mieletön muutos, joka kirjastoissa on tapahtunut, siis tällä hetkellä turvapaikanhakijoilla on aikaisemmin kirjastokortti, kun niillä on edes mitään niin kuin muuta läpyskää. Siis niistä on tullut semmoinen niin kuin todella isosti olohuone, niin siellä on kaikki kahviautomaatit ja systeemit. Museot tulee nyt siinä seuraavaksi. Se fokus siirtyy kokoelmista yleisötyöhön, ja se on nimenomaan se yleisö, jolle tehdään niitä asioita. Ja parasta mahdollista yleisötyötä ei ole se, että rakennetaan uusi rakennus, vaan se on jotain muuta. Mitä se on? Onko se sitä, että viedään vaikka jokaiseen Helsingin kaupungissa olevan asuinrakennuksen käytävään yksi teos? Mikä on se, niin kuin se oikea Guggenheim? Mm. Kyllä. Meillä alkaa olla aika pikkuhiljaa lähenee loppua. Antti Kaappinen, viimeiset terveiset kuulijoille. Äänestäkää. Nyt on tänään pärähtänyt auki, voi postiin mennä ja niin kuin iloisena Suomen kansalaisena äänestää. Nyt kannattaa äänestää.
kyllä. Älkää käännä sitä väärin. Minua, 276, 276, 276. No niin, nyt se on. Mistä sut, voiko sun Antti tavata tuolla Helsingin Turulla ja Toreilla? Mä oon itse asiassa nyt tästä seuraavaksi sitten menossa puolen päivän jälkeen on invalidien semmoinen, tai tommoinen, siis, että saa kokeilla miltä tuntuu olla vaikka pyörätuolissa. Niin semmoinen on nyt sitten tuolla Narikkatorilla, niin sinne menen seuraavaksi. No niin, ei kun sinne Helsingin kamppiin ja Narikkatorilla Anttia bongailemaan ja vähän katsomaan, miltä se maailma pyörätuolissa näyttää. Kiitos Antti Kauppinen haastattelusta ja vierailusta, että liikesi aikaa tänne Laajasalon kaupunkiradioon. Ja seuraavaksi jatkutaan kuule Gaselleilla. Tämäkin on täältä pääkaupunkiseudulta. Avot. Avot.